Kaikkien hyvät matkustajat, olemme laskeutuneet aikataulun mukaisesti kello 16.05 paikallispaikaa. Pyydämme, että istutte vielä paikoillanne istuvyöt kiinnitettynä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Toivomme, että olette viihtyneet tällä Finnairin lennolla kanssamme. Kiitoksia. Tervetuloa toistenkin ja nyt toivotamme teille hyvää keskiviikkopäivän jatkoa. Welcome to Helsinki, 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 Welcome to Helsinki, ladies and gentlemen. We've landed on schedule. Local time is 4:05 in the afternoon. Kindly remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. We hope that you have enjoyed this Finnair flight. Thank you for flying with us. And we do hope to see you soon on board again. Have a nice day.